No niin, morjesta vaan kaikille. Elikkä mä oon Sametti, mä oon Musta Orkidea blogin kirjoittaja. Ja jos nyt joku ei tiedä, että kuka mä oon ja mitä mä oon puuhaillut, niin lyhyesti sen verran, että mä oon siis pitänyt muutamia vuosia netissä anonyymiä blogia nimeltä Musta Orkidea, missä mä puhun noista transsukupuolisuuteen liittyvistä asioista pikkasen toisenlaisesta näkökulmasta kuin mitä on yleensä totuttu. Ja mä oon siis itse biologinen nainen, joka piti itseään transsukupuolisena miehenä. Ja mä oon käynyt läpi sukupuolen vaihdosprosessin naisesta mieheksi. Mutta vuosi sitten mä tein päätöksen, että mä haluan detransitioitua. Detransitio siis tarkoittaa sitä, että semmoinen ihminen, joka on mielestään transsukupuolinen ja joka on käynyt läpi joitakin transhoitoja tai kaikki ne, niin haluaakin vaihtaa takaisin siihen alkuperäiseen sukupuoleen. Ja tää on nyt se, mitä mulle kävi. Mä oon jo pitkään kokenut, että jotta mä voisin osoittaa todeksi nyt nämä kaikki uudet pointit, niin mun on astuttava esiin ja luovuttava anonymiteetistä, koska mä nyt oon jo pidemmän aikaa kuullut aika jänniä syytöksiä muhun liittyen. Esimerkiksi aika usein saa kuulla, että ihmiset ajattelee, että mä oon vaan joku trolli. Ja se, että mä ihan tahallani puhun paskaa netissä ja haluan vaan provosoida ihmisiä. Että ihmiset ei usko, että joku transsukupuolinen voisi ihan oikeasti olla sitä mieltä asioista, mitä mä oon. Ja varmaan hullun juttu, on, mitä mä oon kuullut, on se, että ihmiset on sanonut, että mä oon Aito Avioliitto ry:n keksimä hahmo. Sen, mitä mä nyt haluan tässä näyttää, on se, että tämä transhomma ei ole vaan glitteriä ja sateenkaaria, niin kuin mediassa kauheasti yritetään tai halutaan nykyään maalailla. Vaan tälle asialle tai tähän asiaan liittyy todella vakava pimeä puoli. Eli no, tässä nyt on sitten teille detransitioitunut nainen. Täältä mä näytän. Kattokaa nyt oikein kunnolla. Ja mä nyt haluan tässä osoittaa sen, että transhoidot on ihan aikuisten oikeasti peruuttamattomia. Eli kun sä käyt jotakin hoitoja läpi, niin ne vaikutukset on ikuisia. Et no, kaikki tää nyt huomaatte musta sen, että mulla ei ole naisen ääni. Ja tää on tulosta ihan niistä hoidoista, mitä mä oon käynyt läpi. Ja tää ääni ei lähde pois. Mä tuun ikuisesti kuulostaa tältä. Lisäksi mulla kasvaa parta. Tosin just nyt mä oon aika sileä, koska mä just eilen ostin pinsetit ja nyhdin joka ikisen turpajouhen yksitellen irti. Ja no, mä haluan nyt näyttää teille niin mun koko kropan, miltä mä näytän. Eli tässä mä oon. Tältä näyttää mun kroppa. Ja nyt kaikista isoin efekti, mitä nyt transhoidoista on tullut, on se, että mulla siis ei ole rintoja. Mä oon käynyt semmoisessa toimenpiteessä nimeltä mastektomia, missä multa on kirurgisesti poistettu molemmat rinnat. Ja ne ei tule takaisin. Et mä voisin saada rinnat enää laittamalla silikoonit, mitä mä en aio tehdä. Koska mä oon käynyt jo ihan tarpeeksi monessa operaatiossa, ihan tarpeeksi monessa leikkauksessa, ja nyt mä en halua enää tehdä yhtään mitään. Ja toinen leikkaus, mikä mulle on tehty, on se, että multa on leikattu siis kohtu- ja munasarjat irti. Eli mä oon ihan täysin lisääntymiskyvytön. Ja mun keho ei tuota enää yhtään mitään hormonia. Eli mä oon täysin kastraatti. Ja tästä tulee sitten vähän jänniä muita efektejä, joihin mä nyt en mene tässä sen syvemmin. Se on aika pitkä juttu. Ja no, muita vaikutuksia, mitä hormoneilla on ollut, on se, että se on vaikuttanut mun lihaksistoon. Eli mulla on aika paljon rotevammat hartiat, mitä mulla alun perin oli. Mutta tässä kohtaa mä oon ollut ilman noita testosteronihormoneja jo joku 2 vuotta, yli 2 vuotta. Niin no, tää on sitten mun kehon muoto, mikä mulla on. Et mulla nyt on aika naisellinen lantio, mutta tästä huolimatta, niin aina kun mä menen jonnekin ulos ja aina kun mä menen jonnekin ulos, niin mä vältän tahallani puhumista esimerkiksi vessoissa ja pukukopeissa, koska ihmiset luulee aina mua mieheksi mekossa, mikä on tosi ikävä ja nolotilanne. No mutta
tässä mä nyt oon. Eli tältä mä näytän. Mä oon ihan oikea ihminen. Ja kaikki asiat, mitä mä oon puhunut mun blogissa, on totta. Kaikki kokemukset, mistä mä oon siellä kertonut, niin on totta. Ja ne asiat on ihan oikeasti tapahtunut mulle. Mutta mä kiitän, että katsoitte. Jatketaan tästä. Oikein hyvää päivänjatkoa.